Lähetyshiippakunta perustettiin vuonna 2013 ja Risto Soramies vihittiin silloin piispan virkaan. Nuo toimet olivat merkittäviä, sillä ne piirsivät selkeämmin esiin sen toiminnan hallinnollisen itsenäisyyden Suomen evankelis-luterilaisesta kirkosta. Hiippakunnan seurakunnilla oli yhteinen järjestys, oma piispa, omat hallintoelimet, oma talous. Hiippakunnan perustamisasiakirjassa ilmaistiin myös se itseymmärrys, jossa toiminnan todettiin edelleen orientoituvan tai suuntautuvan saman luterilaisen tunnustuksen ja sille uskollisen perinteen mukaan. Nyt elämme vuoden 2020 viimeisiä päiviä ja hiippakunta valitsee uuden piispan tammikuussa 23. päivä. Ja Risto Soramies vapautuu tehtävistään uuden piispan virkaan vihkimisen yhteydessä 1.8. kirkkomme kesäjuhlilla. Tänään haastattelen Ristoa menneistä lähetyshiippakunnan piispuuden vuosista. Tervetuloa Risto haastateltavaksi. Kiitos. Pyyntösi saada vapautus piispan virasta tai piispan tehtävistä hyväksyttiin lokakuussa. Nyt sellainen kysymys, että miksi päätit pyytää vapautusta juuri nyt? No, täytän ensi vuonna 75 vuotta ja olen tietysti harkinnut, mikä olisi semmoinen sopiva ajankohta jäädä eläkkeelle. Ja oli hyvä tehdä se päätös vielä silloin, kun sitä ei ole pakko tehdä. Ja sillä tavalla annoin myös hiippakunnalle aikaa uuden piispan valitsemiseen ja uudelle piispalle asioihin orientoitumiseen. Ja vielä kun olen jollain tapaa voimissani, niin oli hyvä jäädä sitten tähän. Palataan vuoteen 2011 ja hiippakunnan alkuvuosi 2013. Palasitte Pipsan kanssa, vaimosi Pipsan kanssa lähetystyöstä Turkista vuonna 2011. Ja kysyisin sellaista, että tiesitkö silloin, kun palasitte Suomeen, että tulisit toimimaan Luther-säätiön työntekijänä? No, me olimme siellä Istanbulissa ollessamme kuunnelleet lähetyshiippakunnan, taikka silloin Luther-säätiön pappien saarnoja, ja tunsimme niissä sen saman uskon, joka me itsekin olemme saaneet, ja Jumalan kiitos. Ja olimme aika vakuuttuneita siitä, että tämä tulee olemaan meidän hengellinen kotimme, nämä seurakunnat, jotka silloin Luther-säätiön piirissä olivat. Ja ajattelin, että koska olen pappi, niin varmaan voin olla ainakin semmoisena tuuraajana silloin tällöin. En ajatellut mitään pysyvää virkaa silloin. Toimitte tosiaan Turkissa ja Saksassa lähetystyöntekijöinä ja myös siis näistä, tai ansiokkaasti, että olet saanut rovastin arvonimen myös näistä virkaurasi vuosista. Mutta niihin liittyen kysyisin vielä sellaista, että toimit siis viimeisinä vuosina Istanbulin luterilaisen kirkon johtajana. Ja nyt olet toiminut noin 8 vuotta lähetyshiippakunnan johtajana. Nyt eräs uusista alueen rovasteistamme lähetti terveisiä ja kysyi samalla, että mikä on ollut näistä kahden kirkon johtotehtävissä samanlaista ja mikä on ollut erilaista? No, samanlaista on se, että meidän toimintamme on aika
pientä verrattuna niin kuin traditionaalisten kansankirkkojen lukuihin ja Istanbulissakin olemme pieni protestanttinen luterilainen seurakunta verrattuna näihin vanhoihin kirkkoihin, joita siellä vielä on. Sitten myös se, että meillä ei ollut siellä omaa kirkkoa, kirkkotilaa, käytimme toisten tiloja, niin kuin meillä täälläkään ei ole omia tiloja vielä. Ja sitten itse seurakuntatyö siis siinä mielessä, että pidimme messuja, saarnat ja sakramenttien hoito ja muuta, on tietysti samanlaista kuin täälläkin, mutta sitten siellä tulee eroksi, tulee varsinkin sitten se, että ollaan tekemisissä ihmisten kanssa, joilla ei ole kristillistä taustaa. Kaikki se, mitä he ovat oppineet kristinuskosta, on ollut negatiivista siihen mennessä. Ja kun sitten pidimme kastekursseja ihmisille, niin sai aloittaa aivan alusta, nollasta, taikka sanoisiko joskus nollan alapuolelta. Sitten nämä kastekurssit oli kyllä sillä tavalla, Suomessakin ilman muuta nekin olisivat ja ovat hienoja, mutta siellä korostui vielä se, että todellakin nyt opitaan perusasioita ja tärkeimpiä, maailman tärkeimpiä asioita ja uudella tavalla. Se oli semmoinen ainutlaatuinen kokemus. Saimme sentään kastaa aika montakin ihmistä siellä ja nähdä sen, kuinka sitten kristinusko aukeaa heille. Kyllä. Mitä sitten, tai kansainvälisyys liittyy toki taustaasi, ja olet pitkän uran, tai Saksa tai Turkki on varmaan jonkinlainen toinen kotimaakin sitten. Niin, mutta tämä kansainvälisyys liittyy myös piispan tehtäviin. Olet johtanut lähetyshiippakunnan kansainvälistä työtä ja ollut johtajana sitten vaikka kirkkojen välisissä yhteysneuvotteluissa. Ja kysyisin nyt tähän liittyen, että mitä kansainväliset yhteydet, mitä ne merkitsevät kirkolle ja lähetyshiippakunnalle sinun mielestä? No ainakin sitä, että me tiedämme, että me ollaan yksin, kun meillä on yhteyksiä sitten toisiin tunnustuksellisiin luterilaisiin kirkkoihin. Ja tämä on hyvin tärkeää, että me kuvittele olevamme joku erikoistapaus tai jotain muuta, vaan me olemme osa ihan maailmanlaajuista liikettä, kirkkoa. Ja siinä sitten myös joutuu kysymysten kohteeksi. Meiltä kysytään asioita, me joudumme itsekin ajattelemaan ja perustelemaan itsellemme olemassaoloamme ja koko tätä meidän opetusta ja työtämme, mitä me teemme. Sitten samalla tietenkin ennen kaikkea niin nämä kansainväliset yhteydet on meille aikamoinen rohkaisu. Me näemme, että muuallakin uskotaan samalla lailla ja kamppaillaan samojen asioiden kanssa ja löydetään samoja hienoja iloisia asioita evankeliumista. Ja sitten vielä semmoinen puoli, kun nykyään paitsi nyt tämän koronan aikana, mutta muuten matkustellaan hyvin paljon, niin nyt on jo ollut paljon sitä, että meikäläiset kun on Saksassa käymässä tai Englannissa, löytävät sieltä seurakunnan, joka on yhteydessä meidän kirkkoomme, lähetyshiippakuntaan, ja joiden Jumalan palveluksiin ovat tervetulleet. Se on ollut monelle aika hieno kokemus. Kyllä. Onko jotain näistä, kun olet useampia näitä yhteysneuvotteluja käynyt, tai sitten kansainvälisen luterilaisen konsiilin keskuudessa, joka on tämmöinen yhteistyöelin, vanhoillisten luterilaisten kirkkojen kesken. Niin onko jotain jäänyt erityisesti mieleen näistä tai syntynyt ystävyyssuhteita tai
mikä on jäänyt mieleen? Joo, itse asiassa on syntynyt paljonkin ystävyyssuhteita, varsinkin täällä Pohjoismaissa. Niistähän me aloitimme ja niiden kanssa me olemme oikeastaan kasvaneet ja syntyneetkin. Ja niiden piispat ja muutkin työntekijät on tullut monet hyvin tutuiksi ja suorastaan ystäviksi. Ja sitten laajemminkin tietysti. Ja se on kyllä elähdyttävää ja merkitsee aika paljon. Siinä on tietysti aina se vaara, että nyt ollaan vaan sitten johtajat tekemisissä toistemme kanssa, mutta olemme myös olleet toistemme seurakunnissa ja saarnaamassa ja sillä tavalla oppineet myös ihan tavallisten seurakuntien elämästä, mikä on tietysti tärkeää. Onko näiden esimerkiksi lähetyshiippakunnan yhteistyökirkkojen niin kuin tarpeet ja haasteet ja olemus, niin onko ne samanlaisia, mitä meidän seurakunnat lähetyshiippakunnassa? No, on monessa suhteessa. Tosin on paljon semmoisia pieniä tunnustuksellisia luterilaisia kirkkoja, jotka ovat maissa, jotka ovat, joissa valtakirkko ei ole ollut luterilainen. Että me täällä Pohjoismaissa meillähän on ihan erityinen tilanne, kun meidän kirkollinen perintö on luterilainen, mutta sitten monet on katolisissa maissa tai Englannissa, siellä on anglikaanien kirkko ympäristönä ja tietysti se luo ihan erilaisia tilanteita myös. Sitten semmoinen kirkko, joka on tämmöisessä ei-luterilaisessa ympäristössä, niin se ei ole välttämättä syntynyt jonkun kriisin keskellä. Niin kuin me olemme itse asiassa syntyneet Suomen kirkon kriisistä. Ja siihen liittyy sitten paljon semmoista vaikeaa takia. Ja ei kukaan ole halunnut lähteä kirkosta. Emmekä me ole lähteneet kirkosta, vaan meillä on nyt oma kirkko sitten. Ja monessa maissa taas on erikseen perustettu luterilainen kirkko. Kyllä. Sitten kotimaan seurakunnista. Lähetyshiippakunnalla on seurakuntia tällä hetkellä 38. Ja olet käynyt useammissa, ellet kaikissa piispan vierailuilla. Oletko käynyt kaikissa? No, Utsjoilla en ole käynyt. Selvä. Mitä näistä piispan vierailusta tai piispan tarkastuksista seurakunnissa on jäänyt mieleen? No, minusta on ollut liikuttavaa se, että meillä ulkonaisesti ei ole paljon tarjottavaa ja ihmiset silti tulevat jotkut aika pitkän matkan päästäkin uskollisesti, arvostavat juuri sitä, mitä kristityn tuleekin arvostaa, eli sitä, että julistetaan evankeliumia, eletään evankeliumista, osallistutaan säännöllisesti sakramenttiin, ehtoollisille siis. Ja toisaalta jäänyt mieleen sekin, että se meidän elämämme on semmoista pienimuotoista, mutta samalla siihen liittyy se, että tiedetään miksi kokoonnutaan. Että se on hyvin, ihmiset on hyvin tietoisia siitä. Ja kun ajattelee, mitä on oppinut piispan tarkastuksista noin tässä meidän kansankirkon piirissä, niin meiltä on kyllä kaikki semmoinen suuri juhlallisuus pois, että ne on hyvin, hyvin kivoja ja läheisiä ja toisaalta kyllä myös arvokkaita tilanteita ollut ja olen oppinut arvostamaan sitä kovastikin. Millaisina näet seurakuntiemme tarpeet tulevaisuudessa? No, aina tarvitaan pappeja, paimenia. Ja me pyrimme pitämään siitä huolta, että löytyy aina niitä teologeja,
tai miehiä, jotka ovat valmistumassa papin uraan ja tietävät, mitä he tekevät ja ovat sopivia seurakuntien paimeniksi, niin että seurakunnat voi kutsua heitä. Tämä on semmoinen, mistä lähetyshiippakunnan täytyy koko ajan pitää huolta, ja siihen me olemme kyllä panneetkin, me olemme nähneet vaivaa siis tämän edestä, ja olemme kiitollisia siitä, että näitä pappeja on ollut, ja niitä on vieläkin tulossa. Ja sitten tietysti seurakunnan tarpeita tulee olemaan nämä seurakunnan tilat, jotka me olemme tähän mennessä vuokranneet yleensä, ja se on ollut hyvä ratkaisu tähän mennessä, ja mahdollisesti vielä pitkäänkin monessa seurakunnassa, ehkä ihan lopullisestikin, ei se ole mikään huono ratkaisu. Joissakin tapauksissa nyt tämän koronan takia niin käy ilmi, että olisi hyvä, kun olisi sellaiset tilat, joista voi itse määrätä. Että se on ihan ymmärrettävää, että vuokraisäntä, jos hän katsoo, että nyt ei sovi pitää minkäänlaisia kokouksia, hän sulkee ovet, niin me olemme silloin vähän pulassa. Kyllä. Tämä tulee olemaan seurakuntien tarve noin hyvin pitkällä ajalla. Sitten tietysti nämä taloudelliset kysymykset, jotka meillä Jumalan kiitos on tällä hetkellä ollut oikein hyvät, mutta on tärkeää, että kun tulee uusia seurakuntalaisia, että he myös ymmärtävät, että seurakunnan toiminta on heidän varassansa myös taloudellisesti. No, seurakunnan tarpeita on tietysti erityisesti se, että saadaan kuulla evankeliumia. Se on se kristityn perusoikeus, on saada kuulla evankeliumia. Ja siitä seurakuntia on pidettävä huolta. Kyllä. No, kun puhuit pastoreista ja niiden tarpeista, ja ymmärtääkseni just tunnustuksellisella luterilaisilla kirkoilla niin kansainvälisesti, niin usein on pappispula. Tai ootko, joo, onko tämä käsitys kyllä hyvin suuntaan? Hyvin usein on. Pappispula on, joo, yleinen ilmiö. Ja muutama kysymys nyt pappeihin liittyen, sillä oot piispana ollut paimenten paimen. Ja ensimmäiseksi toi ihan tämmöinen lyhyt muisto tai kiitos oikeastaan myös sinun viranhoidosta paimenten paimenena. Kysyin tosiaan uusilta aluerovasteilta terveisiä ja kysymyksiä tätä haastattelua varten. Ja eräs aluerovasti kertoi hauska esimerkki siitä, että miten olet ollut uskollinen paimenten tukija, ja hän kirjoittaa näin ja luen lainaukseen. Piti saada puhua paimenten paimenen kanssa. Sinä vastasit äänellä, joka otti heti korvaani. Kuulostit väsyneeltä, mutta tapasi mukaan läsnä olevalta. Minä kysyin tapani mukaan, soitanko huonoon väliin. Vastauksesi kuului kutakuinkin seuraavasti. No, ei tässä nyt mitään erityisempää. Olen vähän väsynyt. Heräsin pari tuntia sitten pallolaajennuksesta. Sillä kertaa minä tein johtopäätökset. Pyysin anteeksi häiriötä ja lupasin soittaa vähän myöhemmin. Muistatko tällaisen tilanteen? En ihan tarkkaan muista, mutta pidän uskottavana. No, se osoitus sinun uskollisuudestasi ja väsymättömyydestäsi. Ja kysyisin nyt pastoreihin liittyen ja näihin piispan virkaan liittyen, että mitä olet oppinut kirkon virasta kuluneiden piispuuden vuosia aikana? Ja kirkon viran, siis nyt tarkoitetaan saarnan virkaa ja paimen virkaa. Viran merkitys tietysti jo lähetystyössä alkoi kirkastua yhä enemmän, varsinkin siellä Istanbulissa sitten, jossa olin johtavana paimenena. Mutta tässä työssä se on vielä korostunut erikseen, kuinka tärkeää on se, että
ei vaan joku, joka on aktiivinen, niin johda seurakuntaa tai joku, joka nyt katsotaan yhtäkkiä sopivaksi siihen, vaan että virka pysyy semmoisena, että se on tietenkin ihminen on siinä virassa, mutta että se virka itse on enemmän kuin se ihminen. Ja tällä tavalla varmistetaan se tai ainakin pyritään varmistamaan se, että seurakunnat saavat kuulla Jumalan sanaa eikä jonkun ihmisen viisauksia tai tyhmyksiä. Ja pappisviran erikoisuus on siinä se, että koko muulle seurakunnalle evankeliumin täytyy pysyä vapaana. Se on vapaata evankeliumi, se on ilosanoma, se on lahja. Ja pappi tietysti itsekin elää seurakuntalaisena tästä vapaasta evankeliumista, mutta pappi on seurakunnassa ainoa, jolle evankeliumi on myös siinä mielessä laki, että hänen täytyy pitää huolta siitä, että hän julistaa juuri Jumalan evankeliumia, eikä omia ajatuksiansa. Ja virka velvoittaa häntä siihen, hän on luvannut tehdä, hän on luvannut saarnata ja opettaa ja hoitaa tätä virkaa Jumalan sanan mukaan ja tunnustuksen mukaan. Ja tällä tavalla pidetään huolta siitä, että seurakunnissa säilyy evankeliumi, eikä sitä säilyttämistä panna seurakuntalaisten niskaan, vaan se kuuluu tälle viralle, jota tietysti seurakunta tukee ja toisaalta hiippakunta tukee. Ja se ei ole mitään pappiskeskeisyyttä, niin kuin usein ajatellaan, ja valitettavasti semmoista on ollutkin, vaan se on sitä, että on pidetty huolta ja pantu vastuu yhdelle ihmiselle tai yksille ihmisille, tietyille ihmisille siitä, että Jumalan sanaa julistetaan uskollisesti. Tämä on se pappisviran suuri lahja toisaalta ja velvoitus tietysti samalla. Kyllä. Mulle tulee mieleen vuodesta 2013 muutama haastattelu, jossa jos palataan näihin konflikteihin, että meidän papistosta ja sinä menetit pappisviran Suomen Evlut-kirkossa. Ja silloin puhuit useaan otteeseen pappisvalan merkityksestä ja myös siitä, että sinua ei ole todettu harhaoppiseksi. Mitä pappisvala, mitä se merkitsee? Niin, minä kuulun vielä niihin, jotka vannoivat valan. Nykyään se on lupaus, mutta papille se on ihan sama, onko se vala vai lupaus, se on yhtä velvoittava. Ja että vala oli pidempi kuin tämä nykyinen lupaus kansankirkossa, mutta lupauskin on ihan selvä. Siinä luvataan ennen kaikkea uskollisuutta tunnustukselle, siis Jumalan sanalle ja luterilaiselle tunnustukselle. Ja tietenkin luvataan myös uskollisuutta tai solidaarisuutta tai kuuliaisuutta kirkon järjestykselle. Mutta silloin, jos nämä kaksi joutuvat ristiriitaan, siis tunnustus ja kirkon järjestys tai esimiessuhteet, niin pappi on sidottu nimenomaan totuuteen, tunnustukseen, Raamattuun. Siitä on pappisvallassa varsinaisesti ja oikeastaan ainoastaan lopulta kysymys. Ja se oli minulle kyllä tärkeää, että kukaan ei näissä kriiseissä väittänyt minua harhaoppiseksi. Tai kirkollisessa lehdistössä kyllä kävi semmoinenkin, mutta siis esimiehet ja teologit eivät kukaan väittänyt minua harhaoppiseksi. Vielä kysyisin, että onko, tai millä tavalla, siis onko viranhoito ollut raskas virkaurisi aikana? Tai onko hetkiä, jolloin se on ollut raskasta? No, on tietysti hetkiä, jolloin se on ollut raskasta, mutta kuvittelin sen edeltä
käsin kyllä raskaammaksi. Että työtoverit ja nämä papit ja tietysti seurakunnat itse ovat tehneet sen kyllä aika helpoksi minulle tai suhteellisen helpoksi. En tarkoita sitä, että en olisi ottanut sitä vakavasti, mutta tämä virka on antanut varmasti enemmän kuin se on ottanut. Mitä haluaisit sanoa pastoreille, jotka virkaa hoitavat lähetyshiippakunnassa tai muualla? Onneksi olkoon. Olette hienossa virassa. Maailma ei tietenkään tämän viran hienoutta aina näe, eikä se mitään, ei sen tarvitse nähdäkään. Mutta tietäkää itse, että tämä on jalo virka, niin kuin Paavalikin sanoo. Ja maailman tärkein virka, äidin viran rinnalla tämä on maailman tärkein virka. Ja sanoisin, että muistakaa itse, tekin elätte evankeliumista. Että tämä ei ole mikään suoritusvirka, vaikka se vaatii paljon ja vaatii usein aikamoista työtä, niin saa vaatiakin. Mutta silti virka ei ole suoritusta, vaan se on lahja. Se on Jumalan suuri lahja meille, joka vaikuttaa tietysti koko elämään. Sitten älkää koskaan kyllästykö evankeliumiin ja evankeliumin saarnaamiseen. Että minulla itselläni on se kokemus nyt kymmenien vuosien aikana, kun olen valmistanut saarnoja, niin voi sanoa, että joka kerta on aivan kuin joku olisi tuossa vasemman tai ehkä oikean korvan vieressä sanoa, että no aina sä puhut näitä samoja, että eiköhän ne ihmiset jo nää tiedä ja puhu nyt jotain fiksumpaa ja muuta, niin tietysti on hyvä puhua fiksuja, jos osaa, mutta papit, älkää ikinä antako sille peräksi, vaan evankeliumi täytyy tulla aina julistetuksi. Julistakaa sitä itsellenne, mutta ennen kaikkea tietysti seurakunnalle. Älkää ikinä unohtako sitä, että te olette nimenomaan evankeliumin palvelijoita eikä minkään muun. Sitten muutama sana opetuksestasi näinä piispuuden vuosina. Olen lukenut nyt vuosikirjoista ja sitten muitakin artikkeleita ja sitten sinun puheitasi. Ja papistolle olet pitänyt useampia puheita vuosien aikana. Olet usein puhunut perheestä ja vanhemmuuden merkityksestä. Nyt oletko pitänyt näitä mainittuja aiheita ihan tarkoituksellisesti, niin kuin korostuneesti esillä? Ja miksi mainituista aiheista puhuminen on tärkeää tässä ajassa? Olen hyvin tietoisesti pitänyt tätä sekä pappien roolia, siis myös perheen isinä tai aviomiehinä. Olen pitänyt sitä hyvin tärkeänä. Papin virka on sinänsä isän virka. Monissa maissa puhutaankin isistä, kun puhutaan papeista. Ja se on ollut tärkeää, ei ainoastaan siis tässä positiivisessa mielessä, vaan myös siinä mielessä, että juuri tätä perheen ja isyyden asemaa on meidän aikamme yrittänyt turhentaa, siis suorastaan tietoisesti käydään suorastaan kampanjaa isyyttä vastaan ja perhettä ja vanhemmuutta vastaan ylipäätänsä. Ja nyt jos papin rooli isänä ei ole selvä, niin ei hän osaa olla sitten oikein pappinakaan. Ja tämä on siis nuorison kannalta ihan elintärkeää, että heillä on isiä ja äitejä, jotka ovat sitä hyvällä omalla tunnolla tietävät, että on Jumalan tahto, Jumalan tehtävä, antama tehtävä meille. Tuossa äsken sanoin, että äidin virka on tärkeä, tietysti isän virka, ei niitä voi panna toisiinsa vastaan ollenkaan. Vähän erilainen tietysti, mutta
että siellä missä vanhemmat eivät hoida virkaansa, niin siellä sitten jotkut toiset yrittää hoitaa sitä, niin sanottu yhteiskunta tai huono seura tai mahdollisesti hyväkin seura joskus. Mutta silloin, jos vanhemmat on epävarmoja omasta oikeudestansa ja velvollisuudestansa hoitaa lapsiansa ja hoitaa perhettänsä, niin tämä epävarmuus siirtyy seuraavaan sukupolveen ja kaikki hajoaa. Ja semmoinen ihmisen elämän positiivinen rakentaminen ja sitten myös kristillinen rakentaminen turhentuu eikä onnistu ja siitä tulee paljon murhenäytelmiä tässä maailmassa. Ja se on tärkeämpää kuin olla tuolla maailmassa jotakin. Ja joillekin ihmisille annetaan komea rooli maailmassakin, ei siinä sinänsä mitään väärää. Täytyy muistaa, että tärkeämpää on se oman perheen hoitaminen. Vaikka olisi kuinka hienossa, korkeassa asemassa tai hyvässä asemassa tahansa, niin vielä tärkeämpää kuin sen aseman hoitaminen on perheen hoitaminen. Totesit vuonna 2013 Horisontti-radio-ohjelman haastattelussa seuraavasti. Lähetyshiippakunnassa ei ole kysymys siitä, että me katsoisimme olevamme ainoat oikeat kirkossa. Tämä on se tie, jonka olemme valinneet, että me voisimme varmistaa, että lapsen lapsillamme on seurakunta, jossa julistetaan evankeliumia. Onko tämä valittu tie kirkkaana edelleen lähetyshiippakunnassa? Luulisin, että on. Sanoisinko, että ainakin minulla ja niillä, joista tämän tiedän, niin on pysynyt selvänä tämä. Tästä on nyt kysymys. Me, jotka olemme olleet vuosikymmeniä jo tässä maailmassa ja vanhentuneet ja kasvaneet erilaisissa kristillisissä ympyröissä ja seurakunnissa, niin mehän jotenkin pärjäisimme varmaan hautaan asti. Mutta mitä tapahtuu seuraavalle sukupolvelle? Missä he kuulevat evankeliumia? Silloin kun kirkko on lähtenyt ajan hengen mukaan kaiken maailman muissa asioissa kulkemaan, niin helposti käy niin, että nuoriso ei tiedä enää kristiuskosta mitään. Ja meille vaimolleni ja minulle oli erityisen tärkeää se, että kun mä ajattelin, että meillä on omat lapset, heidän perheensä, jo aikuiseksi tulleita lapsenlapsia, mikä on heidän tiensä, mikä on heidän hengellinen kotinsa ja tulevaisuutensa. Ja tässähän ei ole kysymys vain ajallisista asioista tai siihen, mihin mennään sunnuntaina, vaan tässä on kysymys iankaikkisuudesta. Miten me tulemme seisomaan ja minkä varassa tulemme seisomaan kerran viimeisellä tuomiolla. Ja siihen meillä on vain yksi ratkaisu, ja se on Jeesuksen vanhurskauden varassa, syntien anteeksiannon varassa. En voi olla kertomatta semmoista, tässä muutama viikko sitten kastettiin meidän ensimmäinen lapsen lapsi Saksassa. Kun hän tuli kastettu meidän sisarkirkkoomme yhdessä seurakunnassa, kun hänet oli kastettu, hänen puettiin valkoinen mekko päälle, kastemekko, mutta vasta kasteen jälkeen. Ja siinä luki semmoinen tunnetun saksalaisen virren sanat, jotka suomeksi olisi suurin piirtein näin, että Kristuksen veri ja vanhurskaus, siis Kristuksen vanhurskaus, ovat minun koruni ja kunniaviittani, joiden varassa seison Jumalan edessä, kun tulen taivaaseen. Mä ajattelin, että mitään hienompaa ihminen ei voi kokea ja nähdä kuin oman lapsen lapsensa puettavan tämmöiseen mekkoon.
No mitä haasteita näet niin omien lastesi ja lastenlastesi kohdalla, tai sitten ylipäätään siis siinä, että miten kirkko siirtää uskoa seuraavalle sukupolvelle, niin mitä haasteita tulevaisuudessa sitten on? Tässä sanoisiko, tämä on elämän ja kuoleman kysymys kirkolle, että mitä tehdä seuraavan sukupolven tueksi, avuksi, auttamiseksi pysymään uskossa. Ja tässä on myös perheissä. Kyllä nyt perheissä vanhemmat on nykyään epävarmoja omista oikeuksistansa ja ajatellaan, että lapsille lasten rakastaminen on sitä, että heille annetaan periksi kaikessa. Ei missään tapauksessa. Lapsia pitää tietenkin hyvässä mielessä ja hyvässä hengessä, mutta täytyy pitää tietynlaisessa järjestyksessä heidän elämässä. Sitä he itsekin kaipaavat, vaikka saattavat vähän protestoidakin ja joskus paljonkin protestoida. Ja nyt vanhempien velvollisuus on pitää siitä huoli, että lapsilla on jumalanpalveluspaikka. Heillä on seurakunta, johon he voivat tulla. Ja puhutaan pyhä aamun rauhasta. Usein se lapsiperheessä rauha tuntuu olevan kaukana, kun ollaan menossa kirkkoon. Ja siinä helposti mielellään sanoo, että no antaa nyt olla. Älkää antako olla. Varsinkaan poikien kanssa. Tytöt saa jotenkin aina mukaan kuulemma. Mulla on vaan poikia. Mutta poikien kanssa tarvitsee ehkä vielä enemmän katsoa, että ne tulee mukaan. Ja mulla on 4 poikaa, jotka ajat sitten aika miehiä, mutta muistan hyvin sen, jolloin joka sunnuntai aamu oli, no pitääkö taas mennä kirkkoon. Ja nyt he ovat kiitollisia, että me pidimme siitä huolta, että käyvät. He käyvät nyt itse kaikki kirkossa ja vievät omat lapsensa kirkkoon ja lastenlapsensa. Tämä on yksi sellainen asia. Tietysti ennen kaikkea täytyy pitää huolta siitä, että seurakunnissa julistetaan Jumalan sanaa oikein, evankeliumin mukaisesti. Että siellä ei viljellä vain jotain moralismia tai jotain tietynlaista kiltteyttä tai jotain, vaan sinne voivat siis pojatkin tulla ja tietysti tytöt semmoisena kuin he ovat, ettei niiden täydy heittäytyä hurskaaksi sitä sunnuntai-aamua varten, vaan että papit tajuavat ja antavat siis Jumalan sanan opetusta niin, että se vastaa ihmisen todellisuutta ja sitten tietysti Raamatun sanaa. Ja tällä tavalla usko voi siirtyä sukupolvelta toiselle. Tietysti on hyvä, että on erilaisia nuorisotilaisuuksia ja nuorille omia iltoja ja muuta. Se on kaikki totta kai erittäin hyvä ja tärkeätäkin, mutta täytyy pitää huolta siitä, että nuoret tottuvat olemaan koko seurakunnan kanssa. Että ei ole vanhojen seurakunta ja nuorten seurakunta, vanhojen laulut ja nuorten virret ja niin poispäin, vaan seurakunta yhdessä sitten oppii olemaan. Ja siihen minun kokemukseni mukaan se on ihan mahdollista. Sitä kuvitellaan joskus vaikeaksi, mutta nuoret ihan hyvin voi sopeutua siihen, mihin vanhemmatkin. Toinen asia, mikä on ollut puheissasi ja kirjoituksissasi esillä keskeisesti, näin minun mielestä on ollut armon välineet. Toki se on luterilaiselle teologille tai ainakin tälle tunnustuksellisessa piirissä aika keskeinen, tai se on keskeinen asia. Mutta se on ollut kumminkin näissä, mitä luin kirjoituksissa, ja nostaa erään artikkelin esiin, jossa nostat tämmöisen englantilaisen teologin ajattelua tai kirjoitat siitä ja viittaat häneen ja sitten mainitset siinä tämmöisen päättelyketjun, johon liittyy ongelma. Ja sitten puhut armon välineistä, mutta se päättelyketju on tällainen. Lähtökohta, jokainen joka uskoo Kristukseen pelastuu. Sitten lisätieto, minä uskon Kristukseen ja siis päätelmä siitä, olen siis pelastettu. Nyt kuulostaa varsin
hyvältä ja mukin venevältä, mutta sitten herätät sen, että tässä on joku vika. Nyt mikä tässä päättelyketjussa on vikaan? Niin, tämä englantilainen anglikaani teologikin esittää sen ongelmana. Taikka hän esittää siinä luterilaisuutta, vaikka hän itse ei ollut luterilainen, mutta hän, tässä kohtaa hän tunnustautui Lutherin oppiin. Ja hän siinä viisaasti, ja olin itsekin joskus tullut siihen samaan tulokseen, hän viisaasti siinä viittaa siihen, että mikä on lopulta tässä päättelyketjussa se, millä oma usko ja oma pelastus varmistetaan. Oma usko perustuu siinä omaan uskoon. Koska minä uskon, niin minä olen pelastettu. Ja sitten joutuu etsimään sieltä sitä uskoa. Ja välillä tuntuu, että eihän sitä mistään olekaan. Ja mitäs nyt? Ja mihin tämä kaikki nyt lopulta perustuu? Ja hän tuo siinä sen esiin, että luterilainen oppi perustuu Jumalan töihin. Ja siinä hänen päättelyketjunsa, niin kuin hän luterilaisen päättelyketjun siinä esittää, on se, että Jeesus Kristus on kastanut minut. Ja Jeesus Kristus ei koskaan valehtele. Olen siis kastettu ja olen kristitty. Että Jumalan työt tekee meistä kristittyjä. Ja niihin me turvaamme, emmekä omaan uskoomme. Vaikka tietenkin ilman uskoa ei voi olla kristitty, mutta se ei synny se usko meistä, vaan pyhyys, pelastus ja kaikki semmoinen, mikä ikuisesti kestää, tulee meidän ulkopuoleltamme, Jumalan lahjana. Ja siitä on seurakunnissakin kysymys, siitä on messussa kysymys. Jumalan sanasta ja sakramenteista. Tässä minusta hyvin on meidänkin piirissä esitetty. Jari Kekälle muun muassa on tästä kirjoittanut oikein hyviä artikkeleita meidän vuosikirjoissakin muun muassa löydettävissä. Että seurakunnan pyhyys ei ole meissä. Kun me tulemme me uskovaiset yhteen, joita kyllä Raamatussa sanotaan pyhiksi, niin me emme tee sitä kirkon pyhyyttä, vaan me tulemme kirkon pyhyyksien ääreen, Jumalan sanan ja sakramenttien ääreen. Sieltä tulee koko pyhyys ja koko pelastus ja iankaikkinen elämä. Se on todella hieno tämä, tai joka kerta se virvoittaa juuri, että Jeesus ei valehtele ja siksi, kun hän synnit anteeksi antoi, niin siihen saa luottaa. Että. Sitten ihan ajankohtaan liittyen, joulu on kohta ovella ja kysyisi sellaista, että onko, tai palataan sinne alkuun ja Turkkiin ja Saksaan nyt, että onko teidän perheellä jouluperinteitä, joita sitten olette tuoneet Turkista ja Saksasta mukananne Suomeen? No, monet tämmöiset perinteet, ne vaan tulee, eikä niitä oikein muista, että mistä nämä on tullut. Mutta varmasti erityisesti saksalainen joulu ja suomalainen klassinen joulu niin ovat hyvin samanlaisia kyllä. Siellä Saksassa usein syödään hanhea eikä kinkkua ja niin poispäin. Mutta tämä kristillinen tapa viettää joulua on suurin piirtein samanlainen. Saksassa ehkä vielä enemmän on ollut näitä joulun ajan messuja, joulukirkko eri muodoissansa. Saattaa samana päivänä käydä pari kertaa erilaisissa messussa joulun tienoilla. Sitten joululaulut, saksalaiset jouluvirret ja jo adventtivirret ja muuta, niitähän on meilläkin ja on suomalaisia erinomaisia ja iloisia jouluvirsiä. Saksassa ehkä vielä korostuneemmin, että me opimme kyllä niitä arvostamaan ja arvostamme tietenkin meidän omiammekin ilman muuta. En sanoisi niinkään, että tässä on eroa näiden välillä, että me oltaisiin nyt Saksasta saatu se erityisesti mukaan, mutta siellä opimme
arvostamaan näitä ehkä enemmän kuin aikaisemmin. Turkissa tietysti, Turkissa ei ole joulukulttuuria, mutta siellä näissä pienissä seurakunnissa, meidänkin seurakunnassamme oli oma tapa viettää joulua. Ja koska siellä joulu ei ole pyhäpäivä, niin me vietimme aina joulua lähimpänä sunnuntaina joulua. Ja se korostui sekin sitten, että se joulu on kuitenkin lopulta seurakunnan juhla, että ei vaan niin koko kansan, vaan että nimenomaan kristityt viettävät joulua. Se korostui Turkissa. Kyllä. Joo. Vielä sellainen, siis tammikuussa tosiaan valitaan uusi piispa, ja kysyisin myös tähän ajankohtaan liittyvä kysymys, että mitä haluaisit sanoa tulevalle lähetyshiippakunnan piispalle? Ole rohkea ja pidä usko evankeliumiin, pidä usko Jeesukseen. Amerikkalaisen luterilaisen kirkon presidentti, heillä kun ei ole piispaa, presidentti, ilmaisi sen näin, että it's still all about Jesus. On edelleen kysymys vain Jeesuksesta. Ja sen muistakoon seuraava piispa paremmin vielä kuin minä. Sitten vielä, mitä piispa toivoo joululahjaksi? No, tässä iässä yleensä ei toivota enää mitään. Paitsi minusta on kyllä hieno istua joulupöytään rakkaiden kanssa ja laulaa joululauluja ja nähdä sitten näitä läheisiä, tavata heitä. Meillekin tulee nyt lapsenlapsia käymään. Se on suuremmoinen asia. Sitten tietysti hieno päästä, jos pääsee joulukirkkoon. Kyllä. Julkiset kehut on aina sydäntä lämmittäviä, ja tosiaan muutaman päivän varoituksella kysyin näitä lähetyshiippakunnan uusilta aluerovasteilta ja sitten Luther-säätiön hallitukselta terveisiä ja muistoja. Ja ne, jotka kerkesivät, lähettivät sitten näitä viestejä. Luen niistä muutama ja sitten saat ne loput paperilla, mutta tässä muutama sitten tähän ohjelman loppuun näistä. Kiitos Risto paimenuudestasi jo Istanbulissa ja vielä nämä vuodet lähetyshiippakunnassa. Olet ollut esimerkki isästä, isoisästä ja hengellisestä isästä. Mikä upea lahja taivaan isältä minulle ja koko perheelleni. Olli Mustonen. Kiitoksen haluaisin sanoa erityisesti siitä, kuinka Risto on hoitanut isän virkaa monessa mielessä, sekä hengellisenä paimenena että meidän nuorempien pastoreiden kasvattajana. Hän on jakanut viisauttaan ja elämän kokemustaan, iloiten onnistumisista ja tunnustaen epäonnistumiset, aina rohkaisut ja lempeästi kannustanut kulkemaan haasteiden ja epävarmuudenkin keskellä, eteenpäin Jumalan sanaan turvaten ja hänen uskollisuuteensa luottaen. Siunauksi Ville Typpö. Sitten tervehdys Matti Väisäseltä. Risto, pitkäaikainen ystävä ja veli Herrassa. Eläkkeelle siirtymistäsi ajatellen kokemuksesta todistan sinulle kaksi asiaa. Eläkkeellä on kiva olla siitä syystä, että ei ole enää pakollisia velvollisuuksia kodin ulkopuolella. Negatiivisena puolena on se, että vaikka on täystoiminen ja kokoaikainen eläkeläinen, ei saa enää lakisääteistä vuosi kesälomaa. Vaatii tervettä itsetuntoa, jotta pystyy eläkeläisenä lepäämään. Kiitos Risto haastattelusta, siunasta vuoden vaihteeseen ja siunattua vapahta ja syntymäjuhlaa sinulle ja koko perhekunnallesi. Kiitos ja kiitos samoin. Kiitos katselijat mukana olosta ja pyydän, että jos haluat katsoa Studio Kryptan ohjelmia tulevaisuudessakin, niin tilaa kanava
tai YouTube-kanavamme. Siunattua vapahtaja syntymäjuhlaa kaikille teille. Lähemmäs sinua, Jumalani, tuokoon myös ristini lähellesi. Lauluni aina on lähemmäs sinua, Jumalani. On päivä laskenut, lepäämään jään, kivelle kulkurin kallistan pään. Silti tuo uneni lähemmäs sinua, Jumalani. Nyt portaat nähdä saan edessäni. Taivaasta kaiken saan armostasi. Enkelit kutsuvat lähemmäs sinua, Jumalani. Nyt herää sieluni riemuitsemaan kivestä murheiden. Minut tuo tuskakin lähemmäs sinua, Jumala.